Onko toi toinen pitempi? Ole hyvä. Sitten, mun viikon urheilusuoritus. Ei. Sitten, mun viikon urheilusuoritus. Sitten, mun viikon urheilusuoritus. Siellä oli 3 pisteen heitto. Näittekö te? Verkkouutiset at BenTV, ei kun verkko. Mikä se osoite? Otetaanko tämä mukaan tää? No se johtuu tietysti siitä, että jokainen projisoi tähän Nyt vielä kerran. Näinä päivinä EU-maiden maahanmuuttoministerit ovat olleet koolla. Nyt mä en saa tätä. Sitten siihen toiseen aiheeseen. Demareilla on tosiaan... Ilkka Kanerva on aivan loistava puhumaan sellaisetkin asioista, mistä hän ei mitään tiedä. Niin kuin olette huomannut, että... Niin kuvista näkyy, että me luetaan 7. Luetteko te muuten 7? No en mä salissa, mutta kyllä mä muuten. Tähän sanotaan, että kun Turun torilla tulee 2 tyyppiä vastaan, niin Ilkka tervehtii niistä 3. Mä olisin kertonut Ilkasta vähän lisääkin, mutta en mä nyt, kun hän tuli itse paikalle. Okei. Onko meillä yhteinen tiimi tässä vai? Me sovittiin, että mä kättelin ja sä puhut. Eli molemmat tekee sitä, missä ollaan parhaimmillaan. Kyllä Ilkka tietää, mitä puhuu. Ja joskus Ilkallakin ajatus katkee, mutta puhe ei milloinkaan. Että... Täällähän on pärjännyt täällä yli 40 vuotta reilusti. Onko teillä nyt joku kiertokielto? Meillä oli tuossa, joo. Ja sieltä... Mikä porukka? Päätoimittajan yhdistys? Joo, ja tuosta pongasin, kato Allerin lehdenkin tuolta ei pöydältä. Ja sanottiin, että saa tulla ja saa kuvata. Kai sä kuvasit jotain salaisia papereita kanssa. Tämä on kuvituskuva. Eli tässä mä selitän muka tuolle kameralle, joka muka menee tuossa edessä. Mä olen tiivistänyt sen näin. Ei. Zyskowicz muka kävelee. Ja puhuu samaan aikaan, osaa molempia samanaikaisesti, sekä kävellä että puhua. Aika poika. Yes, joo. Hei, kun tässä on tämmöinen jotkut laput, niin mikä tämä, sä oot tämän tehnyt, eikö niin? Kyllä, kyllä. Niin tämähän on tosi tärkeä juttu, niin voisitko vielä kuvata, että... Se on nimikyltty yhteen seminaariin. Joo, ja sulle tuli toimeksianto, että... Tehdään jotkut laput. Eikä sen tarkemmin. Niin. Eikä sen tarkemmin. Niin, sit sä teit tämän. Niin kuin pyydettiin. Okei. No joo, no, mutta toi kuuluu tohon, eikö niin? Kyllä vain. Joo, no laitetaan se siihen. Noin. Noin, nyt se on siinä. Hei, hei, hyvä, paina Suomen poika. Hyvä, yes, yes. Hyvä, joo, yeah. Hyvä. Hei, hei, nyt. Ei, älä päästä ohi sitä. Yes, yes. Joo. Eli tässä mä puhun ihan pukille tämmöisiä. En tiedä miten joulupukki asu sopii tähän, kun sitten on tämmöisiä aika ikäviä aiheita, mutta yes. Nyt se lähti. Eikö odotas, siis näkyykö mun naama?